Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Don't forget that. Creativity is intelligence having fun. You know, we're all gonna die one day. Yeah, it's true. So live like that. Live like you could die tomorrow. You know, go for it. Lofoteille uudestaan video. Ei mennä Lofoteille, mutta mennään sen ja se on sen Lofoteen yläpuolella. Mä käyn hakemaan friendiltä nyt toisen ringan. Oli niin, vähän parempi rinkka. Sitten vois vähän ehkä suunnitella tota reissuakin. Me lähdetään siis yli huomenna. No siis mennään sen ja sitten onko se joku Blue Lagoon. Ei se oo kyllä Blue Lagoon, mutta semmonen hieno järvi mihin pitää haikkoa pikkasen. Tähän muuta. Ei sitä nyt oikeesti, ei tommosia nyt tarvii mun mielestä pahemmin suunnitella. Siinä matkalla kerkee kyllä kattelee, että mihin sitä sitten niinku suuntais. Näin ohitti. Nyt on vähän lyhyempi reissu, ollaan tiistaista taas sunnuntaihin. Siihen niinku matkat mukaan lukien on halpa, kun vetää bensat 3 mieheen ja heittää kamat puskaa ja hyppää sinne asuun. Ja sit kaikki ruuat hankkii suurin piirtein täältä Suomesta. Koska Norjassahan maksoi viimeksi vittu karrimajoneesista joku 7 €. Ja ei edes cap. Se oli vielä tämmönen semi-pieni. Viimeksi meni 600. Mutta se lähti vähän laukalle. Tällä kertaa ei lähde laukalle. Näin. Ui saapaikas. Mä oon miettinyt, että niin jos ei baariin nyt tulisi enää lähettää, että on se nyt ihan hauskaa, mutta kun mä turboon saatana. Tää ei oo hauskaa, koska mä turboon. Joo. Se mä vielä kattoo, saisinko mä sushia kaupasta. Mä kyllä veikkaan, mä en tiedä paljon kelloa, mutta veikkaan, että en saa, mutta sitten jotain tulinen, mutta ei liian. Joo, huomenna lähetään. Mä tulin tänään vielä meidän friendin kanssa wakeboardaan Filippiineillä. Mä kyllä yritin semmosessa lammikossa, mutta se nyt meni ihan vihkoon. Me olin koko ajan nokillani siellä, mutta veikkaan on helpompi tossa vesijätys. Mutta omassa autossa ei oo renkaat paikoilla. Pieni kepukka. Video, että one day in lake. Lake day. Sitten kaikkea vittu tyhmää paskaa. Se aluksi tuntui vähän kylmä. Mikä siinä oli? Tämä varmaan aika lähtee. Räkäti. Onko siinä mikki siinä GoProssa? Oo, joku ihan paska. Nyt siihen ihan sama mitä siihen sanon. Ei se varmaan kuuleekin niin paljon. Mitä? Joskus voi saada. Kuka tuossa sanotaan? Risumies. Risumies. Onko sulla ase? Kenet sä haluat metsästä? Vaikka joku komion tontun tuolta Norjasta. Meillä Varsijousella onnia reiteen. Onks lainattu Varsijousella? Ei, mä otin harppuunan mukaan. Ai vittu Jare! Ainoa minä pojat pääsee hörkyttelemään klippi. Ei, sä sen sanoit. Paljon se Mersu lähtee? Onko se 300 heppaa vai mitä siinä oli? Nyt nää vitun mulkut niinku pois tieltä ja verran. Ei, kattelee vastaan. Alkaa jauhaa! Mitä? Vittee vittu! Vittee se! Oi sai! Noniin! Ai. Täällä on niinku respect. On korkealla. Silloin kun me oltiin siellä Äänekoskella niin jamimarja. Kyllä huomaa. Alkaa loisemaan. Hei monkey. Monkey. Pelästyykö jos mä menen tonne? Älä. What's up? Oota hetki, uissa.
Ai. Kello on 2 yöllä. Aletaan ryppää se viinapiru pois. No ei täällä vittu voi olla. No mikähän vittu siinä nyt on? No vittu. Mitä sä sanot? Vedettekö viinaa? Se ukkonen, on se saat. Joo, tuli jos eilen tänne Blow What nettiin. Nukuttiin yö ja todettiin, että teltta on liian pieni meille 3. Ei oikein mahu mitenkään. Tai no vähän siinä sai nukuttua, mutta tosi vähän. Ja nyt meidän pitäisi haikkaa tonne siniselle. Se on joku Blue Lake, mutta on niiltä lähti taju. No ei lähtenyt, mutta sitä pyöryttää. Niin no käy hakee mun suklaita autossa. Ja onnea mun varpaan päällä. Melkein lähti kyynsi iso varpaasta. Mutta kyllä tuolla kävelee ihan hyvin. Ei se muuten oo sattunut, mutta mä en tiedä miksi se lähti ajan, kun mulla oli ovikin auki. Sitten veti varpaan päälle ja läpysähti siihen. Sitten se olisi varmaan joku 10 sekuntia melkein, vaikka mä huusin, että ajaa pois. Mut siitä vähän kesti siinä. Ja sitten se auto makoili sen mun varpaan päällä hetken aikaa, niin sen takia se teki kipeää. Täällä sataa. Ei oo kovin jees. Vähän sumusta. Tossa noitten pilvien tuolla noin edessä, niin siellä on hirveät vuoret, mutta ei vaan näy tässä. Jukonat. Vähän on huono keli. Aurinko luvattiin, mutta pilvessä ollaan. On sinistä vettä. On kyllä todella sinistä. Tulee tää paskaa tonne. Mikä toi musta? Arttu veneestä. Korvapyy peresettää vittu viimeistä päivää. Ei tää ihan niin kylmää mitä mä ajattelin. Tuus vittu. Pieras. Kuvaa silleen, että toi näkyy toi tausta. Vittu. Viihtyykö siellä noin hyvin? Onko se suolavettä? En tiedä. Tätä punaista painaa. Mä en ehkä tällä kertaa varustautunut. Tälläkään kertaa hirveän hyvin. Joo. Tämä sadetakkikin on tämmönen, joka hiosta ja hitosta, niin mulla on niinku teepaita litimärkä ja tässä johti siihen, että tulee semmonen kylmä. Ne ei ole maailman helpoin uiminen tossa äsken, mutta nyt on ihan blessat tuolla kun virkisti ja saan onnilta kuivan paidan. Ihan ussalta. Tää on tällaista kiveä niinku koko matka. Tää on niinku 4 kilsaa tänne ja 4 kilsaa takaisin, mutta ei ole nilkoille kovin kiva. Käytiin äsken saunomassa. Siellä jotain muitakin, mä en vittinyt sieltä ottaa mitään, mutta jotain nuoria paikallisia. Löytty oikein kultasuoni meidän leiriltä paikalle. Semmonen ihan jostain semmonen Disney-elokuva, pelkkää untuva ruohoa ja sellaista pehmeitä kukkapeltoja. Alkaa tulla hiki. This is the dimension of imagination. It is an area which we call the Twilight Zone.
Twilight Zone. Buddy-filmeri Olli. Päästetään se Onnikin klipille tänne elokuvaan. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Ai. Oi vittu Onni, se perse piilaa. Vittu toi Jyrkänne oli kyllä saatana. Se on vähän sama kuin vittu. Ei tuolla riskiä, kun ei se mitään sorkkua. Ai. No niin joo, vähän turskapilkki. Oisit ottanut ongen mukaan ja heitellyt tuolta ylhäällä. Seinämää vittu kun loppuu siihen. Otettiin vähän punttia tultiin heitettyä. Tarttuu vittu ruijan pala, kattaa. Heittää joku hirveä uistime. Siimaa menee. Lähtänä! Lykäsee. On meillä komia. Onko meillä kivaa täällä? No ei. Onko hirveä perse? No ei oo hyvä perse. Tulee komiata kuvaamateriaa. Sammuttaa kyllä, piikkauttaa kyllä. Ai. Good day. Ai. Blessed blood is there. This guy. Ruokkinut kaveria kohta 4 päivää. Blessa on nyt vittu, mä en oo syönyt puikkoa. Ai. No aukesko se kortti? Arivappapi lommia elä hymyhuulilla. Ai, kun vaimon vieressä. No niin, ja kamera käy. Sano Onni säkin nyt jotain. Onko ollut tänään? Se on vähän kamera säikkynä. No se on. Launalautalla niin paino utareppaliin. Oli kyllä järkyttävät vittu ryntää. Oli. Me tänne näitä vuoria tullaan kattelemaan. Käskyttelemään niiden väliin. Kyllä siinä oli eilisen komeimmat vuoret kyllä näin se on niin sanotusti. Vaimo kattoo tällä. Nohan se on. Ai. Mikä vittu tässä nyt ees hyttynen? Renttinen. Mikä siinä on kuukolla? Taas vehje käsissä. Saatan. Kipeät tonne vuoren huipulle ja paskan siellä. Tippuu lokin niskaan. Tehdäänkö suoraan Kotkaan haikki vaan vetää. silleen, että lähdetään tästä niinku vittu vaan, lähdetään vaan tonne. Me miettiin sellaista Eliaksen kanssa, kun alkoi noin polut vähän vituttaa. No mut oishan toi nyt ihan vitun aamunen, saat et vitullakaan pääset tosta vuoren seinään. Näin ihan totta. No ei, mutta tosta kato Piikkauskone. harjaamaan. Tai sitten tosta kato noita sähköpylväitä pitkin vaijerilasku tuolta ylhäältä. Palaa sormekkiin. Ei, vittu mä pasko housuun tässä. Viedä siihen sun pyyhkeen. Relax. Samaa vittu leiritospotilla pidetään käsistä. Kyllä tän paikan paras paskala. Käy vetää mun sen kivi oli turskan aika suuhun. Ne huipulle, se vittu kärkeen veti sellaisen vittu tonkoon. Onko sitä paperia? Ai, kyllä. Erkutteli mies. Tossa on paperi. Missä? Joo, tässä. Ai siinä. Mut me tarvistaan sitten tiskauksia. Vain kotkat lentää joskus matalalla. Ei kanat koskaan korkealla. On tää hienoa. Nyt pitäisi lähteä Midnight Sunille haikkaamaan. Täällä on niinku perushaikki tuossa päivällä. Täällä on niinku juttuna se, että lähtee niinku yöllä, koska silloinhan tää näyttää paljon hienommalta kun aurinko laskee. Kun se aurinko laskee yöllä, niin silloin se on Midnight Sun. Respect. Elikkä yöllä pitäisi lähteä 4 tuntia haikkaa. Saatana! Ei se ehkä ole sama asia, jos tulisi autolla. Mä vaan, että rikkaat tulee rikkaiden keinolla ja rahvaat kävelee. On nyt! Saatana! Tossa on vittu paikalla. Paikalla! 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 Onko se aina
Voidaanko mennä kaikki samaan telttaan kahtoo tänne yöllä elokuvaa? Mun mielestä voitais kattoo elokuvaa. Kattokaa miten hienot maisemat. Tuota pitää kyllä vetää joku proteiinipatukka. Kuikaa niin kiitos. Proteiinipatukka jäi tonne kiven viereen. Tupla suklaat. Toffeita sisällä siellä. I thought we were going to Utopia. Ei paljon painamista. Teidän on. Lähetään nyt vittu sen Taavilla. No tonne telttaan. Alla ollaan vuorikauriinassa. Ei vittu, ei enää vitsikään saatana naurata. Ei tää vaan kamerassa näytä vittu millekään.